Päivin kanssa ollaan oltu yhdessä siitä lähtien, kun mä olin 20 ja Päivi oli 18. Oh. Maailman mahtavin poika, mutta silti on joku siellä olemassa siellä taustalla. Että miksi mä oon ulkopuolinen? Sain 10 vuodessa rokisoittamisesta ihan tarpeeksi. Kaikkein eniten mua kuitenkin vitutti härmärokin soittaminen. För jag är ju ursprungligen ingen riktig finne. Mä oon tuossa miettinyt, että mikähän tässä on oikein tämän reissun tarkoituksena. Suomihan oli mulle kuitenkin niin mummola maa ja oli järviä ja peltoja ja sorateitä. Ja... Ei se meidän suku niin puhaspaperista ole ollut kaikki. Niin, mutta ettekä te pontikkaa juonutkaan? Joo, vain juotiin. No ei sitä sitten tarvi ihmetellä, kun kyllähän te olitte siis päissään suomalaiset. Siis kyllä. Missä vaiheessa olit sitten päättänyt, että me lähdetään takaisin Suomeen? Muistatko nää, miten mä otin sen vastaan sen tiedon? En minä oikein. 2 viikkoa itkin ja huusin niin paljon kuin lähti. Man kan ju inte glömma varifrån man kommer. Alltså TV-finne? Ja. Aatteestikis? Joo. Täällä julkiksi. Mä olin heittänyt toivon sun suhteen jo. Ja tuskin olisi ikinä puhuttu tämmöistä asioista, jos ei olisi tätä reissua.